No niin, provinssi Rock 2010, Riku, sano sanotta. Mitä tässä muut voi sanoa? Mitä sulla on kädessä? No niin. Rikut juovat kaljaa päivittäin, muuten he eivät pysty elämään. Approval of Mikoranta. Jees. Sapat taas polttavat röökiä päivittäin, koska muuten keuhkonsa kuolevat. Not the same as I used to be! Päästä homo vittu! There's blood in the water. I would rather see your face than this way another one. And this way that fucking Nohan se video. Wow! Riku elementissään. Vittu se on onken näköistä. Vittu mitkä fiilikset. Hyi saatana vittu. Eka päivä. Ekan päivän ilta. Niin, mitähän se huomenna? Tämä on minun telttani. Se on Juuson ananaspiirakka. Tuomaksen paskakasa siellä. Mitä? Ja Sapan Valtaa kalatti. Valtaa kalatti. Ota kaljaa! Mäkin kuvaan. Ootte niin kivoja. Ihan sua. Festari tunnelmia. Ja on kivaa. Sää on päin vittu. Sää on tämmönen kiva kesäinen sadesää. Mut tässä on meidän telttaleiri. Niin Tässä on meidän telttaleiri, telttoja ja autoa ja siellä on Juuson perse. Siinä on Hönön teltta. Hönön teltta, jota hän kutsuu Roomaksi. Siinä oikealla sitten. Onks sielläkään laturi? Autoslaturi. Pikku. Joo, pikkupää. Saanko latata? No laitetaan auto käyntiin, niin Saanko latata? sen aikaa ja ei halua tätä akkua kuluttaa, niin laitetaan käyntiin vaan se hörnettää vähäksi aikaa. Joo. Jos sais tähän vähän akkuu. Menee kevulla! Meni vittu. Mitäs mieltä olet keikasta tähän mennessä? Todella mainio! Siis mä en oo ikinä näin hyvää toisensa keikkaa. Okei. Mitä mieltä olet keikasta? Riku. Sano. Paskakeikka! Okei. Mistä sun valo? Näkee jotain tuolla. Kuvaat se jo vai? Joo. Läski huorase imerikuvaa. Alusta! Mitä vitussa? Siis tää piti sanoa heti perään aina se. Mitä? Niin sun piti sanoa Riku heti perään se joku vittu. Mikä vittu se on? Joka päivä. Joka ikinä. Joo. Mennäänkö suoraan? Mennään suoraan, ei tässä tää mikään kuitenkin. No niin. No niin. YKK-nää. Läski huorase imerikuvaa. Joka päivä ja joka ikinen yö. Mällit naamalla kirojumata. Paljon soit?
Kertsi. Joo. No niin, vedetään Kertsi. Kertsi suoraan. YK-kone. Kaikki naiset on läskiä. Läskejä. Kaikki naiset, läskejä huoria. Onko se läskei vai läskejä? Läskejä. Läskejä huono. Paljon se on? Vika ilta, Camp Provinssi. Tän näköistä täällä on. Höpä. It is not me. Is there a problem, officer? Vittu. Vittu kun liikaa poista vittu järkäreet. Mitä helvettiä? Se on, että realistinen aikataulu. 10 tunnin päästä ollaan autossa. Ajetaan vittu himoa. Nyt ollaan sillalla. No ei olla vielä. Nyt ehkä kohta. Siinä on höpä. Vitu vihane. Jääty heti. Siinä on koski. Mikähän tää on nimeltään? Seinäjoen koski. Seinäjoki virtaa siinä kivasti. Nyt käydään tänne lisäleirintä 2. Tää on ihan paskaa. Kun ei oo vittu Flindeä. Minulla on Flinde. Flinde ja Flekki, vittu ihan uusia sanoja. Mulla on puolella Flindeä vielä. Flinde ja